Sitten päästään tän seuraavaan kulmaan. Täällä on Helmanin paikka. Aika hiljainen sillä lailla, kun ollaan isommalla porukalla tässä, mutta sitten kun on vähän pienempi porukka, niin kyllä sieltäkin sitä juttua alkaa tulemaan. Ja välinen jutut saattaa olla aika härskejäkin, että semmoinen tieto. Sitten siinä vieressä meidän ylimääräisesti eniten hajuvesistä tietävä kaveri, eli Aleksi Heimosalmi, tykkää erilaisista hajuvesistä todella paljon ja keräilee niitä sitten. Itse asiassa semmoinen voidaan vetää tästä vielä Helman, Heimosalmi ja Knihti kolmikosta semmoinen hauska fakta, että jätkät kinastelee kyllä joka päivä milloin mistäkin. Et ja se aika usein se menee vähän semmoiseksi teinipoikamaiseksi kinasteluksi, mutta annetaan se heille anteeksi. Ja on vielä nuoria, niin kyllä he sitten oppii vielä joskus olemaan. Ja sitten seuraavana Viitala Leevi, ylivoimaisesti kopi äänekkäin kaveri kyseessä. Ei ehkä puhu määrällisesti eniten, mutta silloin kun hän avaa suus, niin kyllä varmasti kaikki kuulee, että hän tietää, että hänellä on erittäin kova ääni. Ja itse asiassa tässä on semmoinen hauska tarina, että joka kerta kun Leevi sanoo, että miksi sä huudat, niin Leevi kysyy, että puhunko mä oikeasti niin kovaa. Ja se on tapahtunut niin monta kertaa, että luulisi, että hän olisi se ymmärtänyt, mutta ehkä se kerta tulee vielä, kun hän ymmärtää, että hän ei ehkä ihan aina tarvitse puhua niin kovaa. Leevi omaa itse asiassa myös erittäin hyvä laukauksen ja maalitakotaidon, ja siitä hän onkin saanut lempinimen Pomarko Ovechkin. Ja sitten seuraavana Eemeli Virtanen, periksi antamaton kaveri, ei varmasti jätä mitään tilanteita kesken ja omaa erittäin hyvä työmoraali ja puree vaikka nilkkaa, jos jää siitä kiinni, että erittäin kova taistelija siellä. Sitten seuraavana innokas Roni Sevänen, eurolahja suomalaiselle jääkiekolle. Ehkä tässä on semmoinenkin juttu, että joku täällä kopissa on joskus saattanut Sevänen sanoa, että ei ihan noin innokkaasti tarvi aina olla, mutta se jääkö mysteeriksi, että ketä Seväselle on siitä palautteen antanut. Sitten seuraavana Seväsen vieressä meillä on Emil Erholz, kans kuuluu näihin jääkiekkorakastajiin. Elikkä ei oikeastaan osaa mitään muuta kuin pelat jääkiekkoa ja ihan hyvin se on tähän asti ainakin toiminut. Eli eihän me Emililtä mitään muuta vaaditakaan kuin se, että hän osaa pelata jääkiekkoa. Ja myös itse asiassa kans kuuluu tähän, ketkä aina katsoo kaikki NR-highlightit ja kun meet bussissa kävelet vähän ympäri ja katsoit, mitä jengi tekee, niin kyllä Emil on jääkiekkoa katsoa, että hän selkeästi myös rakastaa tätä lajia ja se näkyy myös esityksessä kentällä. Sitten El Capitano, eli Jesse Joensuu, joukkueen sielu ja henki, pitää tätä yhtenäisyyttä koossa ja ärähtää silloin kun tarvii, jos on jotain, mistä tarvii ärähtää. Ja erittäin hienoa, että ollaan saatu Jesse takas Poriin, että on tuonut paljon hyvää spirittiä tähän meidän joukkueeseen ja erittäin tärkeä hahmo tällä jengillä. Ja sitten päästään Jessestä seuraavaan, eli Niklas Appelgren. Hänet selkeästi huomaa, että hänessä elää sisällä semmoinen nuori amis, kun tulee hallille, niin musat soi kovaa ja autoikkunat vähän tärisee, kun siellä soi jumputusmusiikit täysillä. Ja Appelista myös semmoinen hauska fakta, että on varmasti joukkueen pahin heittelee semmoisia piilopuukkoja, että kyllä sieltä lentelee hyviä letkautuksia aina vähän väliin. Et Appeli on erittäin siinä mielessä hauska jätkä kyseessä. Sitten päästään Appelista seuraavaa, eli professori Järvinen, Jan-Mikael Järvinen. Siinä on erittäin iloinen kaveri, hymyilee aina, varmasti on hyvä tuulelle. Aina valmis tekee joukkueen eteen duunia ja myös näyttää esimerkkiä tuolla salilla nuorille. Ja jos tulee jotain ikin mitään kysyttävää, niin miksalta aina voimme kysyä neuvoa. Ja itse asiassa semmoinen hauska knoppitieto Järvisen miksasta, että jos on luistimen nauhoituksen kanssa ongelmia, niin miksa kyllä osaa siihen keksiä uusia keinoja, että millä voi säätää sitä, että mihin suuntaan ne nauhat menee. Se tykkää aika paljon hivistellä noiden luistimien kanssa, niin se on opetellut semmoisen hauska taidon. Sitten Miksa vieressä istuu täällä Derek Barrage. Todella nopea hyökkääjä, raiti hyökkääjä. Hyvä maaliteko, taidon omaava kaveri. On myös erittäin tulisieluinen kaveri, eli
ei missään nimessä joukkueen pisin sytytyslanka, eli aika herkästi sieltä syttyy, mutta se on hienoa, että eletään tätä peliä tunteella, niin se tuo itsellekin hyvää sytkäriä siihen peliin silloin aina. Ja myös faneille varmasti hyvää viihdettä, kun on tunnetta pelissä, niin kaikilla on silloin mukavampaa. Sitten Allu Laakso, erittäin jämpti kaveri. Varmasti joka joukkue kaipaa aina yhden Allu Laakso, eli tekee joka päivä sen mitä pyydetään ja vähän vielä itse asiassa aika paljonkin vielä siihen päälle, eli aina viimeistä joukossa salilla ja painaa kyllä pyyteetön duuni joka päivä ja hoitaa niin jäällä kuin jää ulkopuolella kaikki asiat niin jämptisti ja hyvin kuin pystyy ja erittäin mukava kaveri kyseessä. Sitten siirrytään tästä Laaksopaikasta eteenpäin tämän kulmaa, eli siinä seuraavan on Nikolas Matipalo, pääkaupunkiseudun lahja porilaiselle jääkiekolle. Hän on myös se meille kertonut, että hän on pääkaupunkiseudulta kotosi ja siitä on itse asiassa Jesse kanssa käynytkin vähän hauskoja väittelyitä täällä, että mistä se pääkaupunkiseudun rajat menee ja mistä stadirajat menee. Eli siitä on saatu hyviä tarinoita kuulla täällä. Ja on erittäin atleettinen kaveri kyseessä, eli sieltä löytyy fysiikkaa vaikka muille jakaa. Sitten mennään katsoa kulmapaikka. Määtä Rami, eli erikoismiesten erikoismies. Semmoinen palaute on tullut korttipöydästä, että pystyy aiheuttamaan kaikennäköistä hämmennystä omalla persoonallaan siellä, mutta erittäin työtelijäs ja periksiantamaton kaveri kyseessä. Ja sitten semmoinen hauska fakta itse Ramista, että erittäin säästeliäs kaveri kyseessä, tietää taloudesta erittäin paljon. Eli jos on jotain taloushuolia, säästövinkkejä haluaa tietää, niin Ramilta kannattaa tulla ne kysymään. Et sieltä löytyy varmasti hyviä vinkkejä täältä kulmasta. Ja sitten siirrytään seuraavaksi meidän maalivahtiosastoon. Eli viimeisen, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä. Täältä lähdetään vasemmalta. Ensimmäisen maalivahtina Rasmus Nalle Korhonen. Erittäin hyvän liikkuvuuden omistava kaveri, leijuu sillä aika paljon yleensä noissa oheisharjoituksissa, että hän on erittäin notkea ja jos joku vähän valittaa, että että muilla on vähän kankeita paikkoja, niin kyllä Rasse näyttää, että millaisen liike pitää tehdä. Eli liikkuu erittäin hyvin ja myös leikkaria tykkää Rasse paljon pelailla, niin kuluttaa jonkun verran aikaa ruudun ääressä. Sitten keskellä Romi Huunanen, yksi Team Hyttysmyrkyn jäsenistä, eli Laitila oma poika. Sitten Niklas Rubin, eli tämä joukkueen muuri, erittäin loistava maalivahti kyseessä ja myös erittäin kilpailuhenkinen jätkä. Eli on fanit varmaan huomannut, että joka ilta lyö kaikkes sitä joukkueen eteen ja antaa aina mahdollisuuden voittaa kyllä. Eli erittäin loistava maalivahti ja on ehdottomasti jengiäjiä. Ja kierros jatkuu tänne peremmälle. Tässä on meidän tärkeimmät työkalut, eli mailaosasto. Siitä löytyy kaikkien pelaajien mailat. Ja sitten voitaisiin käydä kurkkaan tuolta perään toi huollotila vielä. Eli täällä meidän huolto tekee omat taikansa ja auttaa pelaajia sillä tavalla, millä he pystyvät, eli laittaa terät kuntoon ja saa uutta nauhaa ja teippiä täältä aina silloin kun tarvii. Ja tekee myös erittäin tärkeää duunia meidän pelaajien eteen, eli on todella iso ja tärkeä osa meidän arkea. Sitten tästä vasemmalta itse asiassa me mennään jäälle, eli käydään kurkkaus, että miltä siellä näyttää. Tästä näkeekin, eli tästä me painetaan sitten kentällä, kun peli alkaa tai reenit alkaa. Eli tässä oli meidän koppi. Kiitos, kun olitte mukana koppikierroksella.